äänimalja numero 941. Ja tää on sitten jo 1 kilon, yli siis 1 kilon, 1 kilo 89 grammaa. Eli 1,089 kiloa. Hinta on 125 €. Tässä on halkasia noin 19,5. Mä oon vähän mitannut sen tähän sisäreunalle, että se voi melkein olla sen 20. Syvä ja pehmeä. Ihan hipasusta. Se on tosi vahva toi pyöritysääni. Näihin yli kilon maljoihin tulee myös pehmeä malletti tuollaisen tavallisen kapulan lisäksi.